Hyvää päivää minunkin puolestani. Tuossa Heidi Penttinen hyvin jo kuvasi tämmöisen käytännön tilanteen, missä hengellisyys voi luontavana tapana olla hoitohenkilökunnan ja potilaan kohtaamisessa läsnä. Mä hieman ensin avaan näitä käsitteitä, kun puhutaan hengellisyydestä, ja sitten vähän pohdin sitä, että miten se hengellisyys on osana kokonaisvaltaista hoitotyötä, ja tarkastellaan myös vanhuusiän hengellisen kehityksen teemoja. Ja sitten siellä lopussa on semmoinen ihan konkreettinen käytännön malli, miten sitä hengellisyyttä voisi ottaa niin kuin luontevasti mukaan siihen hoitoon. Eli hengellisyyttä ajatellaan, että se on yksilön henkilökohtainen tarve ymmärtää elämän perimmäisiä kysymyksiä, elämän tarkoitusta, pyhää ja transcendenssia. Se on ihmisen kokemusta siitä, että elämässä on jotakin olennaista ja hyvää, mikä ei rajoitu vain tähän näkyvään materiaaliseen maailmaan. Ja hengellisyys tai ihmisen ajatus siitä, että on olemassa Jumala tai joku korkeampi voima, niin se yleensä lisää toivoa. Voidaan myös ajatella, että se on jotain sisäistä kiinnostusta, korkeampaa voimaa tai jumaluutta kohtaan. Siinä ihminen myös jotenkin tutkii ja pohdiskelee omia elämän perimmäisiä arvoja ja oman olemassaolon merkitystä. Ja nimenomaan saattohoidossa ja kuoleman lähellä tämä merkitysten kysyminen, mikä merkitys asioilla on eletyllä elämällä, minun elämälläni, mitä ihminen antaa itse niitä merkityksiä elämänsä asioille, niin se on vahvasti läsnä saattohoidossa. Usein me näemme ehkä hengellisyyttä uskonnollisuuden toteuttamisen kautta, eli ulkoisena asiana, mutta mä halusin jotenkin lähteä enemmän tästä sisäisestä merkityksestä, mitä se on. Ja spirituaalisuushan on myös osa ihmisen tämmöistä selviytymissysteemiä. Se on yksi keino selvitä siinä vaikeassa, ahdistavassa tilanteessa, kriisitilanteessa. Ja uskontopsykologisissa tutkimuksissa uskonto nähdään tämmöisenä moniulotteisena tunteita, ajatuksia, toimintaa ja sisältävänä asiana ja myöskin tämmöisenä, jossa on paljon sosiaalisia ilmiöitä. Eli se on sitä yhteisyyttä ja yhteisyyden kokemista toisten ihmisten ja Jumalan kanssa. Ja vaikka lääkärin puheenvuorossa tuli esiin se, että ihmiset eivät ehkä kysy, mitä kuoleman jälkeen tapahtuu, niin meidän kaikkien elämässä jollakin tasolla vaikuttavat hengelliset uskomukset, tavat. Se on meidän arvomaailmassa jollakin tavalla, ei aina niin tietoisinakaan asioina. Ja hengellisyys yleensä aktivoituu elämän kriisivaiheissa. Sitten puhutaan myös spiritualiteetista. Tänä päivänä paljon yksilön spiritualiteetista, mutta myös yhteisöjen. Tutkitaan esimerkiksi työyhteisöjen spiritualiteettia. Ja se on jotain sellaista, mikä on sisällämme. Sillä on tekemistä tunteiden kanssa, sen voiman kanssa, joka tulee sisältämme. Sen, joka tuntee syvimmin meissä ja on meissä salaisinta. Mä jotenkin pidän tästä määritelmästä. Tässä on jotain sellaista aika herkkää, hyvin yksityistä, mutta myös yleistä. Ja spiritualiteetissa ei ole kysymys uskonnosta tai siitä, että ihmisen pitäisi liittyä jonkinlaisiin uskomusjärjestelmiin. Se ei välttämättä sisällä yhteyttä tällaiseen uskonnolliseen traditioon, vaan se on enemmän ihmisen omia arvoja, filosofiaa, ehkä myös sitten uskontoa. Se on sisäistä halua tulla ravituksi, kokea tarkoitusta ja merkitystä. Ja ehkä tänä päivänä on tärkeää korostaa myös sitä, että se on suvaitsevaa ja avointa. Kukaan ei omista tässä sitä yhtä ainoaa totuutta. Hoitotieteen puolella ja hoitamisessa puhutaan spiritual care, hengellisestä hoidosta. Eli se voi olla juuri tällainen esimerkiksi lääkärin ja potilaan keskustelu, jossa hengellisyys on läsnä. Ja voidaan ajatella, että se spirituaalisuus on jotain syntymässä saatua. Se on jotain, joka liittyy suhteessa olemiseen. Mehän ajattelemme kristinuskon viitekehyksestä näin, että Jumala on kutsunut ihmistä
suhteeseen itsensä kanssa, vuorovaikutukseen. Ja jotain tällaisesta on kysymys myös spiritualiteetissa. Se on suhteessa olemista, dialogisuutta myös. Ja siinä usein etsitään vastauksia eksistentiaalisiin olemassaolon kysymyksiin. Sitten jos mietitään, miten spiritualiteetti ja uskonto keskustelevat keskenään, niin voidaan ajatella, että uskontohan on tällaisia teologisia järjestelmiä, uskomuksia, seremonioita ja rituaaleja, joissa on formuloidut muodot ja joita harjoitetaan. Spiritualiteetti taas liittyy enemmän ihmisen henkisiin ominaisuuksiin, rakkauteen, myötätuntoon, kärsivällisyyteen, suvaitsevaisuuteen, anteeksi antamiseen, tyytyväisyyteen, vastuullisuuteen ja tasapainoon elinympäristön kanssa. Spiritualiteetti tähtää toisten palvelemiseen ja ehkä itsensä ylittämiseen. Ero ehkäpä, jos ajatellaan esimerkiksi, jos henkilökohtaisesti ajattelen eroa kristinuskon ja spiritualiteetin välillä, niin se on minusta aika hiuksen hieno parhaimmillaan. Mutta että spiritualiteetti ehkä avaa sellaisen laajemman tarkastelukulman hengellisyydelle ja uskonnoille ylipäätään. Mistä on sisäisesti kysymys? Mikä sen merkitys on ihmiselle? Ja yksilön hengellinen ulottuvuus voidaan ajatella, että se on uskontoa, se voi olla suhteissa toisiin ihmisiin, ympäristöön, taiteisiin. Musiikki on tässä jo mainittu yhtenä esimerkiksi tyynnyttelyn keinona. Se voi olla myös kuvataide tai jokin muu taide. Ja voidaan puhua kahdenlaisesta hengellisyydestä. Toinen on enemmän tämmöistä henkilökohtaista suhdetta ja toinen on tämmöistä yleisempää. Sitten jos ajattelemme kokonaisvaltaisessa hoitotyössä, niin vaikka ihmisen kognitiiviset kyvyt alentuvat, ihminen ei menetä mielikuvituskykyä, hän ei menetä kykyä ymmärtää elämän tarkoituksellisuutta tai kykyä nauttia hengellisistä tilaisuuksista. Yksilön kyky kokea hengellisiä elämyksiä säilyy myös muistisairauksien edetessä. Ja hengellisyys on sitä, että uskontoa harjoitetaan jollakin tavalla ja ihminen kokee yhteyttä Jumalaan tai korkeampaan voimaan. Parhaimmillaan hengellisyys vahvistaa ja luo sitä turvallisuutta. Voidaan ajatella, että hengellisyyden kautta jotenkin elämän tämmöinen perimmäinen tarkoitus välittyy ja ne keinot ovat tässä. Siinä ovat erilaiset suhteet, siinä on ympäristö, taiteet. Siinä on uskonto. Eli hengellisyyttä ja spiritualiteettia ihminen voi kokea kaikissa näissä osa-alueissa. Ja jos me ajattelemme vanhuusiän persoonallisuuden kehitysvaiheita, niin siihen liittyy ehkä vahvana tällainen ajatus, että hyvässä tapauksessa tapahtuu tämmöinen minän integraatio, eli jonkinlainen eheys. Eli ihminen pystyy taistelemaan sitä epätoivoa vastaan ja kokemaan, että elämä on ehkä ollut eheä kokonaisuus jollakin tavalla, kaikki ne ryppyineen ja kupruineen ja vastoinkäymisineen. Kehitysvaiheen onnistunut ratkaiseminen auttaa yksilöä hyväksymään eletyn elämän sellaisena kuin se on ollut. Ja silloin se tarkoittaa, että ihminen on jotenkin löytänyt sitä merkitystä myös siihen omaan elämäänsä. Hän kykenee hyväksymään ainakin jollakin tasolla elämän rajallisuuden ja sen kuoleman läheisyyden. Myös omien voimien heikkenemisen ja fyysisen terveyden laskun. Tämän kriisin onnistunut ratkaisu, se ehkä auttaa sitä, että ihminen voisi avoimesti ja kiinnostuneesti jotenkin suhtautua vielä siihen lähestyvään kuolemaan, ottaen sen vastaan elämään kuuluvana asiana, joka täytyy kohdata. Ja että hänellä olisi voimia tehdä sitä luopumistyötä, luopua siitä elämästä, suostua siihen väistämättömään. Hengellisen kehityksen näkökulmasta vanhuusiässä on nimenomaan voimakkaana teemana tämä luopumisen aika, luopumisen teemat. Rooleista luopuminen niistä asioista, joita ei enää pysty tai kykene tekemään.
Ihminen alkaa etsiä sitä Jumalan hyväksyntää tekemilleen valinnoille. Se voi olla suoraa kysymystä siitä, että joudunko kadotukseen tai mitä minulle tapahtuu tai onko Jumalaa. Onko ylipäätään mitään, mihin voin uskoa, mihin voin luottaa, mihin voin turvata. Kelpaanko minä? Mä itse ajattelen sen työn aikana, mitä olen tehnyt saattohoitotyössä sairaalapappina, niin mä ajattelen, että se ydinkysymys on sitä, että ihminen kysyy, että rakastaako minua kukaan tällaisena kuin minä olen. Ja ehkä hengellisenä tarpeena voidaan myös ajatella, että se on sitä elämän eheyden löytämistä. Ja jos ajatellaan, että mihin hengellisyyden kautta voisi pyrkiä siinä elämän viime vaiheissa tai vanhuuden aikana ylipäänsä, niin se on jotenkin sen elämän perimmäisen tarkoituksen kysymistä ja siihen vastaamista. Ja kehitystehtäviä ovat tavallaan, siellä vaihtelee jotenkin se, että ihminen joko pelkää tai hän ylläpitää toivoa, tai että hän voi olla haavoittuva tai hänessä on itseriittoisuuden alue, tai että on sitä viisautta erilaisiin lopullisiin vastausten löytämiseen ja etsimiseen, rohkeutta kysyä. Se, että olisi vielä ihmissuhteita, jotka kannattelevat, vastaan sitten se eristäytyminen. Jokainen ihminen hän kysyy näitä kysymyksiä itse ja etsii niihin myös vastauksia itse. Että hoitohenkilökunta, mitä itse kukin siellä sitten tekee, mikä se työtehtävä on, niin tehtävä on ehkä enemmän antaa sitä tilaa, olla läsnä ja suoda se paikka sille, että näitä kysymyksiä voidaan esittää ja yhdessä niitä tarkastella. Niitä valmiita vastauksia meillä ei ole. Se on ehkä juuri tätä, mikä elämässä on tärkeää, mikä on elämän tarkoitus. Mikä on minun merkitykseni tällä hetkellä, kun niitä entisiä rooleja ja tehtäviä ei enää ole käytettävissä. Jos ihmisellä on mahdollisuus pitää yllä ihmissuhteita ja läheisyyttä, ne ihmissuhteet antavat jo yhden merkityksen elämälle, tarkoituksen. Myös suhde Jumalaan, ajatus siitä, että olen osa tätä Jumalan luomissuunnitelmaa osana sukupolvien ketjua. Ehkä juuri se minun elämäni jatkuu seuraavassa sukupolvessa. Tai se, että elämä on lahjaksi saatu ja olen saanut elää tällaisen elämän. Ja se, millaisia vastauksia ihminen voi löytää hengellisyyden kautta, niin on juuri ehkä se, hän voi löytää jonkinlaisen lopullisen tarkoituksen, löytää sellaisen tyyntymyksen eletyssä. Hän voi löytää sen toivon. Ehkä se on se, että jälkipolvilla niin asiat ovat hyvin, tai se, että on elämää kuoleman jälkeen. Tai se on sitä läheisyyden kokemusta, mitä hän saa erilaisissa suhteissa. Ja jos ajattelemme sitten kristinuskon viitekehyksessä, niin siellä tulee tällaisia teemoja, joilla perimmäiseen tarkoitukseen voidaan vastata. On erilaiset hengellisyyden keinot, erilaiset rituaalit, messu, rukous, hengellisen kirjallisuuden lukeminen. Se voi olla tietysti eri uskonnon mukaan eri kirja. Se voi olla Korani, se voi olla Raamattu, mikä kenellekin on se pyhä kirja. Erilaiset uskon tarinat ja niistä oman paikkansa löytäminen, ehkä joihinkin henkilöihin samaistuminen, yhteyden löytäminen. Hyvin monet ihmiset kokevat esimerkiksi psalmit aika läheisiksi saattohoitovaiheessa. Jos ajattelemme, niissä on jotain sellaista ikiaikaista ihmisen kokemuksesta, siitä miltä tuntuu olla sairaana, hylättynä, tai miltä tuntuu olla Jumalan suojeluksessa tai varjeluksessa. Eli siirtyminen kohti sitä viimeistä tarkoitusta muotoutuu myös hengellisen muistelutyön avulla. Siinä voi löytää sen yhteyden oman tarinan ja Jumalan sekä sen uskon yhteisön välillä. Eli se on jotenkin oman elämäntarinan liittämistä niihin Jumalan suunnitelmiin tai siihen omaan uskonnolliseen viitekehykseen. Ja se tuo myös toivoa. Aloitin siitä spiritualiteetista ja puhuin myös hengellisyydestä. Ja jos verrataan näitä spirituaalisia tarpeita, jotka ovat tällaista vastausten etsiminen koskien tätä elämän tarkoitusta, omaa tarpeellisuutta, siinä on tämä tarve vapautua syyllisyydestä, kyky selviytyä menetyksistä,
mahdollisuus valmistautua kuolemaan. Ja hengellisissä tarpeissa on ajatuksena tämä sovitetuksi tuleminen. Eli ihmisellä on jotenkin tarve tasata ne tilit, pyytää anteeksi ja antaa anteeksi. Löytää jonkinlaista suojaa, kun kaikki uhkaa tuhoutua. Tarve löytää elämän eheys. Eli jotenkin päästä siihen ajatukseen, että olen elänyt parhaan kykyni mukaan, tehnyt niitä valintoja, jotka ovat olleet mahdollisia, että olen ihan ok ihminen ja elänyt ihan riittävän hyvän elämän. Ja ehkä sitä kautta myös sen kiitollisuuden ja täyttymyksen saavuttaminen. Mitä se hengellisyys sitten tarkoittaa kohtaamisen näkökulmasta? Niin kuin sanoin tuossa, niin jokaisella ihmisellä on se oma kielensä. Usein se on sitä tilan luomista sanojen sijaan, että meillä olisi sellainen asenne, että myös hengellisistä asioista, niistä teemoista saa puhua, että me olemme valmiita kuulemaan ja vastaanottamaan. Se on myös sitä käytännön harjoittamista. Voidaan ajatella potilaalla tai asukkaalla, että hänellä on mahdollisuus harjoittaa sitä omaa uskontoaan. Se on hänelle merkittävää. Jotenkin ajattelen hoitotyössä, että se mitä hengellisyys siihen tuo, niin on tietysti sitä, että hengellisyys voi olla yksi lohdutuksen väline. Se on lohduttava asia ihmisen elämässä parhaimmillaan. Se lievittää pelkoa ja ahdistusta ja se vahvistaa turvallisuuden tunnetta. Usein lohdutus merkitsee sitä, että olemme saatavilla, läsnä, avoimin mielin. Se on sitä, että uskallamme mennä lähelle tai antaa myöskin potilaalle omaa tilaa silloin, kun hän sitä tarvitsee. Usein hengellisyys on meille hyvin henkilökohtainen asia. Siitä ei ehkä ole aivan helppo puhua. Se lohduttaminen on läsnäoloa poissaolon sijaan, eli sitä, että menemme sen kuolevan luokse ja uskallamme olla siinä. Se on potilaan ja läheisten kannattelua niissä tilanteissa. Se on sietämättömän sietämistä kuolevan rinnalla. Tuossa kohtaamisessa tavallaan ja surussa lohduttamisessa ajatushan on se, että lääketiede ei lohduta, vaan potilaita lohduttavat hoitajat ja lääkärit. Mä ajattelen, että ihan sama on ehkä siinä hengellisyydessäkin, että ihmisellä voi olla suhde omaan Jumalaansa, millainen se sitten onkaan, mutta hän tarvitsee myös vahvistusta sille jumalasuhteelle, ja se tehtävä on hoitajan ja lääkärin tehtävänä. Se on myös sairaalapapin tehtävänä siellä hoitoyhteisöissä. Tarjota mahdollisuus siihen. Sitten jos ajattelemme muistisairasta potilasta, niin muistelun ja uskonnollisten asioiden välillä on positiivinen yhteys potilaan olemassaolon kokemuksesta. Hengellisiin tarpeisiin vastaaminen muistisairaan kohdalla auttaa kohtaamaan turvallisesti elämään, sairauteen ja kuolemaan liittyviä kriisejä. Luottamus siihen, että Jumala pitää huolen loppuun asti, se lisääntyy. Tällä hetkellä meillä ikäihmisten kohdalla on se tilanne, että usein vielä kodin ja koulun perintönä on aika vahva kristillinen kasvatus ollut. Siellä voi olla pyhäkoulua, koulun uskonnon opetusta. Ihmiset osaavat viirsiä, he tuntevat tutuimmat Raamatun kertomukset. Siellä on ehkä lapsuuden rukouksia, tuttuja, ehkä Herran siunaus, Isä meidän rukous. Kysymys on usein se, että mikä on ollut se uskonnollisuuden sävy. Onko se ollut lohduttavaa ja turvallista ja lempeää vai ankaraa ja syyllistävää? Silloin, jos uskonnollisuus on ollut ankaraa ja syyllistävää, on tärkeää puuttua siihen ja kysyä, mitä se on, miksi se on sellaista, mistä se kuva on muodostunut, ja pyrkiä keskustelemaan siitä potilaan kanssa, jos on vielä mahdollista. Positiivinen vakaumus on voimavara. Mutta ehkä suuri kysymys on se, että miten tulevaisuudessa meillä ei ole enää tällaista yhtenäistä hengellistä tai kristillistä pohjaa. Aika uusi tutkimus on Gerontologia-lehdessä julkaistu viime vuoden puolella, jossa hengellisyyttä tutkittiin nimenomaan saattohoidossa. Ja siellä hoitohenkilökunta näki hengellisyyden osana kokonaisvaltaista hoitotyötä. Se oli sanatonta läsnäoloa kuolevan vierellä. Se oli pyhien toimitusten mahdollistamista, palvelemaan asettumista, hoitajan omasta vakaumuksesta riippumatta.
Eli sen osoittamista, että se on osa ammatillisuutta, se hengellisyyteen tukeminen ja hengellisyyden läsnäolo. Tässä on ehkä hengellisen hoidon välineitä, joita käytetään. Itse ajattelen, että saattohoidossa yksi merkittävä rituaali on ehtoollinen. Ja se on ehkä semmoinen käytännön asia, mutta mä oon ajatellut, että se usein liittyy tähän kuolevan ihmisen syöttämiseen ja juottamiseen. Eli ehtoollisessa on jotain konkreettista läsnä, siinä ihmistä syötetään ja juotetaan. Siinä on läsnä myös se kolmas, siinä on läsnä Jumala. Ehtoollinen on yhteyden ateria ja se on anteeksi antamuksen ateria. Eli sillä on monta merkitystä, mutta mä ajattelen, että yksi konkreettia on se, että siinä ihmistä ruokitaan ihan kirjaimellisesti. Se kokemus on aika voimakas. Sitten yksi asia on tämmöinen elämänhistoriallinen kerronta, eli muistelu. Tämä suuntautuu siis menneisyyteen. Eli mä ajattelen, että yksi, missä hengellisyys voi olla vahvasti läsnä, on erilaiset muisteluryhmät, joissa voidaan muistella sitä elettyä elämää. Näitä varmasti teillekin osalle nämä ovat tuttuja, näistä on hirveän hyviä tuloksia. Yleensä nämä ovat tavallaan myös sellaisia vertaisryhmiä muistisairaille, jossa voidaan käsitellä kipeitä ja vaikeita asioita. Ja muistelutyö silloin, kun se on hengellisyydessä jotenkin rakennetaan siihen mukaan, niin siinä voi olla erilaiset kirkkovuoden teemat, joista voidaan ammentaa sitten ja liittää ne siihen elämän hetkeen, elämän tilanteisiin. Juhlapyhien perinteet, mitä on ollut tapana tehdä. Voidaan käsitellä erilaisia kirkollisia juhlia, myös muiden uskontojen mukaisia juhlia. Ja konkretia on yleensä se, että käytetään selkeää kieltä. Nämä uskonnon peruselementit ovat käytössä. Ja sen vakuuttaminen, että Jumala kuulee rukoukset ja pitää ihmisestä huolta. Usein tapahtuu se, että ihminen palaa niihin lapsuuden uskoon. Ne lapsuudesta tutut teemat ja asiat nousevat sieltä mieleen. Se joskus voi näkyä tällaisena regressiona myöskin niin kuin hengellisyyden suhteen. Musiikki on yksi sellainen keskeinen hengellisyyden väline, joka sekä aktivoi aivoissa näkemisen, liikkeiden säätelyä ja toiminnanohjaukseen liittyviä aivoalueita, mutta se nostaa myös mielialaa ja vireystilaa, vähentää ahdistusta, levottomuutta, yksinäisyyden tunnetta, se lohduttaa. Mutta tässä täytyy muistaa, että se ei tarkoita taukoamatonta taustamusiikkia, vaan että musiikkiin kuunteluun täytyy varata erityinen rauhallinen hetki ja paikka. Sitten on erilaiset hartaustilaisuudet ja palvelukset, ja ajattelen, että nekään sinänsä eivät ole, niissä jos ei kohtaamista tapahdu, niin ne ovat ihan turhia. Eli hartaustilaisuudessa tärkeää on se, että ihminen tulee kohdatuksi, ja että ihmiset myös keskenään kohtaavat toisiaan. Näissä tilanteissa olisi tärkeää, että hoitajat osallistuisivat mahdollisuuksien mukaan, koska sekin luo potilaalle turvaa, että siinä ollaan yhdessä. Se on jotain yhteistä jaettua. Se on ehkä työyhteisön spiritualiteettia rakentavaa. Ehkä ajattelen, että kaikista merkittävintä on jotenkin se uskonnon ulkoisesta harjoittamisesta siirtyminen näihin sisäisiin merkityksiin. Kun puhutaan ihmisten erilaisista vakaumuksista, erilaisista uskonnoista, niin kysymys enemmän siitä, että mikä kullekin on merkittävää, tärkeää. Se ihmisen kunnioittaminen, itsemääräämisoikeuden huomioiminen ja oikeudenmukaisuus olisi siinä tärkeää. Millaisia merkityksiä ihminen itse antaa hengellisyydelle? Hengellinen hoitaminen on kohtaamista potilaan kanssa, se on eläytymistä, se on kunnioittavaa kuuntelua, se on huolenpitoa, pohdintaa, aavistelua, se on yhteyksien löytämistä, hiljaa olemista yhdessä. Ja siinäkin ehkä kysytään sellaista myötätuntoa, kykyä ymmärtää, että tämä asia on tälle ihmiselle merkittävä ja tärkeä. Tässä hyvin lyhyesti tällainen avausmalli, joka teille osalle on ehkä tuttu.
Mä ajattelen, että tämä voisi olla yksi sellainen malli, jonka avulla hengellisyys voisi ihan oikeasti tulla osaksi kokonaisvaltaista hoitotyötä, osaksi kokonaisvaltaista saattohoitoa. Eli niin, että asioista kysytään potilaalta hyvissä ajoin. Otetaan selvää, millaiset arvot ja vakaumus hänellä on, mitkä ovat hänen voimavaransa, mitä hän arvioi omista henkisistä ja hengellisistä tarpeista, mitä hän tulee ehkä toivomaan, kaipaamaan, mihin hän uskoo. Millaista tukea hän ehkä toivoo oman hengellisyytensä kannatteluun ja ylläpitoon. Ja onko jotain, jota pitää huomioida hoitotoimenpiteissä, ravitsemuksessa tai sukupuolirooleissa. Ja mä ajattelen, että tämä malli on hyvin toimiva, konkreettinen työväline hengellisyyden liittämiseksi siihen hoitotyöhön ja saattohoitoon. Kiitos. Kiitos Virpi Sipola. Nyt on saatu aktivoitua tämä viestiseinäkin ja huomaan, että siellä ainakin yksi kommentti on, hengellisyys voi olla vaikeaa, jos itsellä ei ole vastaavaa vakaumusta. Tämä viimeinen Virpin slaidi tästä avausmallista saattaa lähestyä tuota kysymystä jossain määrin. Joo, mä jotenkin niin kun ajattelen, että se yksi näkökulma voi olla siinä myös se, että me lähdemme ammatillisesta ajatuksesta, että se on yksi osa-alue kuolevan hoidossa, hengellisyys. Ja silloin siihen voi suhtautua myös niin, että otan asiasta selvää, tutkin ja tarkastelen, mitä se tarkoittaa. Ja ihan niin kuin muutenkin hoitotyössä, oltiinpa sitten lääkärinä tai pappina tai hoitajana siellä, niin me kysytään potilaalta, että mitä sinä toivot, mitä sinä tarvitset tässä kohtaa. Ihan samalla tavalla hengellisyyden kohdalla näin voi tehdä. Mä oon ajatellut myös näin, että silloin kun on saanut olla pappina ihmiselle, jonka hengellinen vakaumus on täysin eri kuin itselläni, niin minusta mä olen lähtenyt siitä kysymyksestä, että kerro minulle, mitä se sulle merkitsee, mitä sä toivoisit, mitä mä voin tehdä. Ikään kuin uteliaalla ja avoimella mielellä. Kiitos. Ja tuossa vielä yksi kommentti on tullut, niin salissa huomataan, että tämä saattohoidon hoito, sen onnistuminen muuttaa merkitystä myös koko sen aikaisemman työn, pitkäaikaishoidossa tehdyn aikaisemman työn merkitystä. Jos se onnistuu huonosti, tulee epäonnistumisen kokemuksia. Haluatko tätä kommentoida, Virpi? No, mä en tiedä, onko mä vähän naivi, mutta mulla on kyllä semmoinenkin ajatus, että joskus, vaikka olisi takana ihmisellä minkälainen elämä ja minkälaisia hoitokokemuksia, niin jos saattohoidossa jotenkin me onnistutaan yhdessä moniammatillisena tiiminä siihen, että ihminen kokee, että hän tulee kohdatuksi, että häntä hoivataan ja että hänelle osoitetaan niin kuin rakkautta sillä tavalla, että me hoidetaan, tehdään se hyvä, mikä me voidaan tehdä niillä taidoilla, mitkä meillä on, niin se voi olla korjaava kokemus. Eli mä oon kyllä sillä tavalla sellainen niin kuin positiivinen optimisti tässä kohtaa, että ihan viimeiseen saakka niillä asioilla on merkitystä. Ei pidä lopettaa kesken. Sinnikkyyttä. Kiitos. Ja nyt meillä on pienen tauon paikka verryttelyä varten.